osaa sanoa, niin ajokortti ja lupa tarvitaan joka Jumalan asiaa, mutta mukulia saa tehdä jokainen, kun vaan kykenee. Eikä mitään väliä sitten, että onko sit halua ja kykyä huolehtia niistä. Ollaan kuin elukat ja lisäännytään, täytetään maa ja taivas. Se on vähän niin kuin tabu asia kanssa. Totta kai ja vanhempien pitäisi tajuta, mitä se saa olla välttämättä mahdollinen. Sitten sitä, omaa se lapsen aikana ei sitten ennen. Parempaa kouluruokaa, niin kyllä ne on yleensä ne samat, jotka sitten haluaa verotuksen pienemmäksi. Mistä se kouluruoka sitten maksetaan oikein? No, eipähän tässä nyt mitään sen kummallisempaa muuta, mutta kyllä mua... Tuikit, tuikit, tähtönen, iltaisin sua katselen. Korkealla loistat vaan, katsot alas maailmaan. Tuikit, tuikit, tähtönen, iltaisin sua katselen. Sit sinne vaan. Moi moi. Kyllä se yleensä sillä on, että jos varallisuutta on tarpeeksi, niin ei sillä asialla enää ole siinä vaiheessa rahalla mitään merkitystä. Kyllä ne veroalennukset, jos niitä tulee, ne hyödyttää kyllä isotuloisia enemmän kuin pienituloisia. Mutta sillä se on, että kun rahaa on tarpeeksi, se muuttaa ihmistä ja arvot myös muuttuvat. Ja pienituloisilla suhteellisuuden taju taas muuttuu täysin sen rahattomuuden myötä. Ja kyllä se oikeastaan on hirvittävän sääli tätä lasta, että se viedään sitten tämmöiseen työhoitoon ja äitiä kuvaa hengailee. No hän vaan pitää, että on mukavasti mietittävän kanssa. Kyllä mua oikeastaan harmittaa se, että
tietävät, jos sä väistät, niin sä oot nyt jonkun seuraavan päällä heti kohta. Että ei jos on niin pakko vetää yli. Ja oman maan etu. Ja asiaa kun ruohonjonot kasvaa ja kasvaa. No mulla on mielessä maksalaatikko. Mitä se nyt tässä minä jätän jonkun maksalaatikon syömättä täällä ja olen nälässä koko päivä, niin millä tavalla se mukaan siirtyy ja auttaa niitä Afrikan ihmisiä? Rahahan niille pitää saada. Sitä mieltä, että ei meidän pidä maahanmuuttajia ottaa, kun on niin suuri tilanne ja työttömyys. Siis mitä meidän pitää tehdä on perustaa hätätilaa hallitus ja äijä. Tämätön silmitön lisääntymisen pakko. Et mitä hyötyä siitä, jos mä lopetan kuluttamisen, kun kuitenkin samaan aikaan tulee 4 uutta, jotka kuluttaa senkin edestä. Kyllä tää matematiikka on ihan selvä tyhmemmällekin. Kehä3 soittelen, terve. Ajo hommia. Sellainen tuli
tuli mieleen tuossa, kun kuuntelin teidän juttua, että siinä ei oikeastaan uskaltanut lähteä edes ulos, koska siinä pihanurmikolla kiilteli sellainen suunnilleen pensaletkun paksunen kuulakärkikynä tai käärme, joka on äärimmäisen vaarallinen ja nopea. 5-metrinen sellainen otus siinä tekee sellaista suorakulmasta kuvioa suoraan taloalla ja samalla siihen mönkii esiin sitten sellainen vähän pikkusen lyhyempi, vähän paksumpi käärme. Tällainen vihreä täytekynä, myrkyllinen, äärimmäisen myrkyllinen sekin. Ja sitten siihen pensasaidan viereen tuli vielä sellainen suunnilleen, olisiko syöksytorven paksunen, vähintään 10 metriä pitkä keltainen lyijykynä valmiina iskemään ja kuristamaan siinä. Ja kuistilla oli vielä näitä tällaisia pieniä tämmöisiä värikyniä, äärimmäisen myrkyllisiä nekin. Ja siinä sitten miettii, että millä niitä tallaisi, kun ei uskalla ulos mennä ja yrittää trampata niitä sitten jaloilla ja pelkää sitten ihan valtavasti sit samalla, että tämmöiseen ei mulla oikeastaan muuta. Kiitti, moi! Mä en ainakaan halua vahdata jossain vanhustentalossa siellä, vaan jossain kusivaipoissa, makuhaavoissa ja doupattuna ja sit vielä aliravittuneena hoitajavitti ja jättää mulle ruokaa, kun siitä tykkää musta. Yhteiskunnan kannattajanainen sanoi eläkeläisten turhasta kitinästä maidon hintaan, niin mitä jos ne on tykästyneet ja juo sitä mieluummin kaljaa? Niitä uusia mönkkiä ja moottorikelkkareittiä rakennetaan, mutta mielestäni olemassa olevat laivat mutta tietää pallomme saasteongelmat. koskaan vaan mennä vastaanotoon ja niitä on siellä Loijumin ja Älisen ja koko ryhmän kanssa. Tai jostakin muusta. Niin joku tavoite aina sanoo siihen, että älkää valita kouluun. Jos ihmisellä on paha ja on todellakin sellaisia köyhiä ihmisiä ja sairautta, niin miksi emme sitten usko, että näin todella on? Me kaikki voi asua ökyrikkaiden ja rehunsaajien unelmakeskustassa.
uskontojahan ei saa kritisoida paitsi kristillisyyttä. No hyvä se näiden City-vihreiden valittaa autoista, kun on ensin siirtänyt kaiken passan tuotannon ja kaiken muun täältä keskustasta susirajan taakse. Ei täällä ole mitään vaihtoehtoja omalle autolle. Bussit haisee. Hoitaja kävi vaan siinä koittaa pulssia ja mittaamassa kuumetta. Ja sanoi, että niinku ihan kohta pääsee tutkimukseen. Joku 3 tuntia mä siellä makoilin. Sitten jossain vaiheessa niinku lääkäri tuli, mutta se mikä siinä oli ihan karseeta, niin oli kun jengi vaan niinku lappas siitä ohi ja edes takaisin. Ja siinä mä